No niin, tervepäs taas. Tässä nyt vähän talijajouseen päivitysosien laittamista paikalleen. Tuli hommattua tähän omaan metästystalijajouseen. Niin tässä on, tuli mukana, kun ostin, ja Vickersin tämmönen muovinen nuolihylly. Tää on Trofyn tekemä muovihylly. Ja näissä on semmonen vika, että kun täältä kiristää tätä sivusäätöä, tai säätää tätä niin kuin nuolen sivusuunnassa nuolipaikkaa, niin nämä Trofyn tekemät on muovista tehty, ja tää alkaa laajenemaan täältä, jos tätä yhtään ylikiristää, niin sen takia ajattelin, että pitää vähän päivittää tätä vikkeriä erilaiseksi. Ja hommasin tuossa maksimaalin mikrosäätösen Vickerbiskitin, ja tässä on tosiaan sivusäätö. Mä vien kameraa lähemmäksi. Se on, tästä saa säätää tästä sivuruuvista, ja sitten on lukitus. Tässä on semmoset naksut. Naksut, mistä saa säätää sivusuunnan kohdalle, ja sitten tuosta pystyy sitten lukita. Ja sitten on tää korkeussuunnan säätö löytyy sitten täältä tuolta alta, ja siihen on sitten oma lukituksensa. Ja tää on oikein koneistettua alumiinia. Ja katsotaanpas, jos mä saisin tuosta vähän näytettyä. Siinä on tuohon talijousen raiseri, eli runkoon tulee tämmöisellä ihan perinteisellä tuumakoon kuusiokoloruuvilla kiinni tää nuolihylly. Ja siinä on sitten vielä ekstrana, niin täällä on lukitus. Kahden pisteen tämmöiset lukitusruuvit. Niin se pysyy sitten varmasti paikallaan. Ja tämän vaihtamisesta mä tein nyt videopätkä, miten tämän voi tuohon omaan jouseen vaihtaa. Mä tein tässä vähän esivalmisteluita. Otan tosiaan tästä nyt tuon vanhan nuolihyllyn pois. Eli se on täältä tosiaan yhdellä ruuvilla kiinni. Tämän irrotan tosta. Ja lähden sitten laittaan toista paikalle. Ja se on tosiaan yhdellä. Tuossa ei ole sen kummempia varmistusruuveja. Se on vain yhdellä tämmöisellä pultilla siinä kiinni. Ja se on 3.16 ne. Ihan perus kuusiokolo tuumakoon avain käy tänne. Ja mä tempasen sen tuossa irti, niin otetaanpas siitä. Irrotellaan se siitä pois ja pannaan tuo kamera hetkeksi sivulle. Okei, nyt on nuolihylly tästä irrotettu, ja tässä oli vaan nyt nuoli niin kuin visualisoimassa tätä, että miten se on siihen pistetty, ja nyt sieltä näkyy ruuvi putoavankin, niin kumminkin peruspakettihan on tämän näköinen ilman nuolihyllyä, ja mä laitoin sinne pikkusen, tein vanhan tämä nuolihyllyn kohtaa, missä se on ollut, niin vähän lyijykynällä piirsi hahmoa sinne, niin se on helpompi kohistaa sitten samoille huudeille tuossa ammuttaessa tätä, kun se pitää sitten tietenkin nyt ampua tuo jousi taas sitten kohdalle, ja tuoli tosiaan lähti ihan kivuttomasti irti, Tuolla on vähän kohistusviivaa tehas tehnyt. Näkee, että nuoli kulkee suurin piirtein suorassa linjassa nokkipaikan suhteen ja näin poispäin. Ja sitten täällä rungossa on toinen keskilinjamerkki, niin niitä kannattaa vähän täältä takapäin sitten tiirailla. Mutta mä käytän siinä noita vesivaakoja. Mulla on tämmönen
pussillinen noita vesivaakoja, niin mä saan niillä niitä vähän laiteltua siihen, niin nähdään vähän, että miten tuolta niin se tapahtuu. Ja mä koitan tuota kameraa pikkusen asemoida siihen, että jos se näkyisi pikkusenkaan jotenkin noin. Elikkäpäs. Elikkä tänne tulee nyt tuota ihan samalla systeemillä vickersi. Vickerpiskitin tämmönen. Toivottavasti sieltä nyt tässä jotain näkyisi. Niin tuota nuolihylly nyt kiinni. Voi käyttää vaikka tuota samaa ruuviakin, ei haittaa yhtään, vaikka se on nyt siinä. Ja tää pyöräytetään vain tonne suurin piirtein uudellensa noin. Elikkä se on nyt siinä noin suurin piirtein, niin kuin sanotaan, että hepissä. Vähän se sinne päin asetettu ja tuota, niin kuin nähdään, niin tästä tää kulma, mihin se laitetaan, niin se vaikuttaa suuresti tuon nuolen asentoon kanssa, että tähän pitää laittaa nyt suoraan ja näin poispäin, niin tuota kohistella sitä, niin sillä lailla auttaa vähän nuo vanhat merkit, jos tuota ei taida kyllä näkyä tässä videossa, mutta kuitenkin niin tuota. Mäpäs tein tuo esivalmistelun tässä ja vaan pikkusen tuota asemoin tänne kohdalle ja jatketaan vähän päästä sitten lisää, niin tuota mä tuon tuohon temmaan vähän paremmin kohdalleen, niin palataanpa hetken päästä juttuun. Todi, nyt on asetettu tuota tuo maksimaali uusi tuota nuolihylly paikalle ja pisti ensiksi tää talian tuossa tuota passilla, näillä vesipasseilla niin suoraan ja katoi, että pysyy tuota kuplat viivojen välissä ja takatähtäin ton talia suorassa ja sitten tuo nuolen linjasin tuota niin tää nokkipisteen mukaisesti tuo vickersin tuota niin nuolihylly asennon niin tällä tuota niin nuolivesipassilla, niin se tuli nyt suoraan siihen suurin piirtein. Ja sitten mä käytän itse tuommoista pientä, en tiedä, otapa sitä rakentusko se tuolta. Tuolla on tuommoinen pikkuinen kuplaputki, niin tällä saa semmoisen raaka-asetuksen tehtyä sitten, että tuota, tää on oikeassa asennossa tämä nuolihylly täältä takkaa, ettei se ole tuota nokallaan eikä sitten niinku takaviistosti taaksepäin, että saa suurin piirtein sen tuota kohisteltua siitä kohdalle ja sitten nyt on kiristetty tämä runko tänne paikalle ja tuota niin siellä on vielä tässä maksimaalin tuota niin nuolihyllyssä, niin täällä on vielä varmisti ruuvit ekstrana. Niin nämä voi sitten kevyesti vielä kiristää tuota niin paikalleen täältä, niin sitten se vielä varmistaa, että tuo ei niin helposti sitten laukaisusta ajan kanssa niin lähtisi sitten liikkumaan tuo tämä nuolihylly tässä suhteessa tähän runkoon ja näin poispäin. Ja tuota tosiaan niin tämä on sillä lailla hyvin tehty ja halapa tuota niin tämä maksimaalin mikrosäätöinen vickerpiskitti, että se on tuota tää ei ollut kuin 29 euroa maksu tämä, että tää on tosi edullinen ja tässä on tosiaan mikrosäädöt, että tuon nuolilinjauksen laitoin suhteessa tuonne, täällä on tämmönen apuviiva niinku rungon riserin keskilinjan suhteen laitoin tää nyt noin suurin piirtein sitten
nuoleja tuon rungon suhteen suoraan, niin sen saa sitten tuolla koeammuttua sitten ja sillä lailla niin kohdalle. Ja näitä on hyvä käyttää, näitä vesipasseja. Nämäkin on muistaakseni, en muista valmistaja, mikä nämä on tehnyt, mutta tuota, löytyy tuolta Kärkkäinen myy ja AA Production Porissa muun muassa myy näitä. Niin kuin myy tuota, näitä vikkereitäkin ja tuota, nämä on hyviä työkaluja jousen säätöön. Ja tuota, itse käytän vielä tuolla tuommoista kolmatta passipistettä. Ja sitten totta kai perus tähtäinlaitehan näyttää sitten, että onko jousi suorassa, niin sen näkee sitten tuolta noin sitten sen. Ja tuota, ja tuossa oli tosiaan se vanha Trofuun tekemä tuota hylly. Ja nämä on muuten, tästäkin otan talteen tämän harjasosa, että tätä pystyy nyt hyödyntämään sitten täällä, kun tuo ajan kanssa laukastessa kuluu, niin tuota, täällä on varmistus, tämmöiset lukiteruuvit, niin sen voi vaihtaa ja nämä kumiosat lähtee tästä irti. Niin tuota, ei kannata tätäkään heittää hukkaan tietenkään ja tuota, niin menee aina hätätävarana, mutta näissä on tosiaan semmoinen, niin kuin tuossa alkuvideossa kerroin, niin ongelma, että jos tätä kohistus tai tätä niin kuin vikkeri tuota säätöruuvin kiristää liian tiukalle, niin se lähtee leventämään tätä runko-osaa tästä niin paljon, että se alkaa tästä pikkuhiljaa levenemään tuo muoviosa, niin sen takia mä suosittelen, että kyllä näitäkin totta kai käyttää voi ja kannattaakin. En missään tapauksessa moiti, mutta jos joutuu useammasti säätämään, niin se voi ruveta täältä pullistelemaan itseänsä auki ja sitten se tahtoo olla, että se vaikuttaa, kun jousi laukastaan, niin se tahtoo sitten liikkua tuo nuolihylly. Ja sen takia mä itselle ostin tämmöisen tuota, tosiaan mikä on mikrosäätöinen ja täällä on koneistettu alumiinia tää runko. Runko ja tuota, siihen on pikalukitus ja pikasäätö tosiaan pystyaksiaalisuunnassa ja sivusuunnassa. Ja mä teen tästä nyt myöhemmin sitten vähän videoa, että minkälainen tää oli käyttää. Ja tosiaan, tää ideahan on semmonen, että moni saattaa ihmetellä, että miten tämmösen muovisen harjaston läpi tuo nuolen tuota sulasto kulkee läpi, mutta se menee sitten vallan mainiosti, että tuota, se on oikein erityisesti suunniteltu tähän käyttöön, että se menee tästä ammuttaessa niin ihan täysin näin läpi. Siinä ei ole mitään ongelmaa. Ja tuota, pystyy tosiaan tästä sivusta hyvin äänettömästi laittaa sitten nuole hyllylle paikalle. Ja sitten pystyammunnassa mieletön peli. Sillä pystyy ampumaan yläviistoon, niin ei ole vaaraa, että nuoli putoaa tuosta, jos käyttää semmoista Y-mallista metallista nuolihyllyä perinteistä. Niin tuota, tässä ei ole sitä vaaraa, että nuoli pääsee tästä putoamaan sitten sivusuunnassa alas. Ja tähän on nyt mulla tullut tuota muitakin tosiaan varusteita on laittanut tämän. Tuota, tähtäinlaitteen laitoin toisen ja tuota, sitten jänteet kaapeleineen ja piipi vaihoin toisenlaiseksi. Siitä oli aikaisemmassa videossa juttuja siitä. Jousi on tosiaan ihan perus PSE Stingeri 3G tuota singlekäminen taljajousi. Ja tuota, tää oli tuolla YouTubessa yksi kaveri vinkkasi, että kannattaa panna tänne jänteen pysäyttimen väliin tämmönen pieni joko huovapala tai mulla on täällä solukumi. Niin
Tämä kyllä pysäyttää tuo jänteen kyllä tosi kivasti ja vie semmoisen napsahtavan ääneen sitten pois, että se kun jousen laukaisee, niin siitä tulee paljon hiljaisempi sitten. Tämmöistä. Jos tykkäsit videosta ja jos tämä herätti kysymyksiä, niin ei muuta kuin käy pistää sinne kommenttia ja peukkua. Niin. Kiitoksia vielä kerran katsomisesta. Ja mä koitan nyt tässä kevään aikana tehdä tästä nyt sitten ammuntavideo, että miten tuo hylly nyt sitten toimii. Palataan.